Joo, tässä taas. Ukrainan sota on muuttunut tietynlaiseksi kulutussodaksi tässä vaiheessa. Venäjä pyrkii pitämään kiinni alueesta, linnoittautuu ja laittaa vaan no, lisää ruumiita peliin sinänsä. Ei auta lähteä, ukrainalaiset taas yrittää saada niitä pois, koska niiden on pakko hyökätä ja kuluttaa tätä sinänsä. Ja yksi rintama on aina tämä Krimi. No, sinnehän se kuulemma alkoi ja sinne se kuulemma päättyy. Mutta tässä on sinänsä käynyt se, että nämä toistuvat hyökkäykset, mitä on tehty ohjuksilla ja droneilla, mutta myös erikoisjoukoilla. Tässä hiljattain kuulemma ne teki taas erikoisjoukkoisku sinänsä sinne Krimille sinänsä tuhosi ja ammuskeli jonkin verran sinänsä. Mutta viime aikoina nämä drone- ja ohjusiskut on oikeasti tehnyt vähän ongelmia sinänsä, kun tämä on tehnyt uhkakuva, että hei, me menetetään laivastoa ja tätä kuivatelakka-hommaa sinänsä. Nyt se on joidenkin satelliittikuvien mukaan niin siirtänyt nämä sukellusveneitä, ohjusfregaatteja, partialuksia ainakin pois Sevastopolin kotisatamasta vähän kauemmas sinne Mustanmeren itärannalle sinänsä. Eli Venäjä on ruvennut vetäytymään, ainakin osa sen raudasta laivastosta on vedetty pois sinänsä. Katsoo, että ne on liian suuressa uhan alla sinänsä, ja varsinkin kun Mustanmeri on nyt eristetty, koska Turkki kaikista huolimatta pitää sen kiinni sen salmen, ei pääse uusia aluksia, ei pääse tulemaan, ja Venäjällä on ongelma, jos rautaa lähtee palamaan vähän liikaa, niin no, se vähän vaikeuttaa sen meren hallintaa sinänsä, kun Ukraina on tehnyt nämä ohjuksilla ja droneilla vähän tilanteen vaikeammaksi, ja ehkä jos hävittäjät tulee F-16-koneet ja muita, niin tilanne on muuttunut. Eli tässä on menossa aikamoinen tappelu, ja nähtävästi Ukraina on myös onnistunut ajamaan Venäjän kauemmas, kun se niitä öljyporauslauttoja on muutama ottanut ja ruvennut käyttämään niitä, että se etenee pikkuhiljaa, on saanut sitten viljakäytävääkin jossain määrin auki sinänsä. Ja mitä kauemmaksi venäläiset joutuu niin kuin ohjuksia ja muita ampumaan, niin siinä on ukrainalaisilla enemmän aikaa reagoida. Ja pikkuhiljaa on painanut vähän sivustalle sinänsä siitä, että Mustanmeren länsipuoli alkaa niin kuin siirtyä rintamalinja. Varsinkin jos se oikeasti tekee, että se kuluttaa koko ajan sitä rautaa se Ukraina sitä Venäjältä pois sinänsä. Niitähän on tuhannut niitä S-400 ilmatorjuntajärjestelmiä ja muutama on räjähtänyt sinänsä ja tuhottu sinänsä. Venäjä on kyllä tullut uusia tilalle, että se aikoo pitää Krimistä kiinni, mutta jotkut laivastoreservit se on joutunut vetämään vähän kauemmas. Katsoo, että ne on liian suuren uhan alla ja varmasti ukrainalaiset kyllä haluaisi mielellään tuhota ne sinänsä. Eli kuivatelakalle tehdyt iskut ja muita, niin kuin tuho sen sukellusveneen ja muita vastaavia ja vaurit sitä telakkaa, oli joissain tapauksissa aika pysyviä, tässä tapauksessa ne arvioi, että sukellusvene ja maihinnousualus on entisiä sinänsä. Tiedähän, että mitä tarkasti tämä pitää paikkansa sitten. Mutta tässä on sodan rintamalinja hieman muuttunut sinänsä tällä merellä ainakin sinänsä. Ukraina on ruvennut työntämään takaspäin sitä. Ja saa nähdä, miten kun droneja ja ohjuksia ja erikoisjoukkuja iskuja jos tulee, Venäjä joutuu siirtämään enemmän resursseja suojaamaan sitä. Mutta osan se joutuu, niin kuin sanoin, siirtämään pois sieltä, että ne on aina pois jostain muualta sinänsä. Eli katsotaan nyt, miten tässä käy sinänsä. Mutta tuolla ainakin tietyllä tavalla rintamalinjat liikkuu ja elää sinänsä, vaikka maatilanteessa rintamalinjat on aika vakiota, mutta verta valuu aika rajusti sinänsä siihen maahan ja rautaa palaa. Ja siviilit kärsii ainakin nyt, viimeinen ohjusisku taas tappoi siviilejä, jos tähän uutisiin on uskominen. Mutta tämä on sotaa. Katsotaan, miten käy tässä vaiheessa, mutta ehkä Venäjä alkaa tuntea paino siellä Krimillä sinänsä. Ehkä kun se joutuu puolustamaan sitä, Ukraina pystyy iskemään sinne droneilla ja muilla vastaavasti mereltä käsiä ja muita. Se vaikeuttaa Venäjän niin kuin järjestelmää ja polttaa sen rautaa pois. No, katsotaan, miten käy. Tämä sota voi jatkua vielä aika pitkään sinänsä. Tässä kaikki. Jatkuu.